Kinat kapea, traversing the void. Mitä oikein on semmoinen yksinäinen tajuaminen? Katsos, kun mä kysyn aina iteltäni, että... Tai no en ole kysynyt ikinä, mutta mietin just sitä, että mitä tarkoittaa valaistuminen. Ja millä tavalla voisi ikään kuin lohduttaa itseään syvästi? Nämä tämmöiset masennusmonisteet, niin ne ei välttämättä sitä kykene meille parhaalla mahdollisella tavalla tekemään, vaan avun tulisi olla yksilöityä silleen, ja sen yksilöidyn avun voin antaa vain itse itselleni, ja mä en nyt tarkoita ponnisteluita, kuntoiluita tai porkkanan valitsemista suklaan sijaan, vaan enemmänkin sitä, että näkisi arvon niissä pienissä päivittäisissä voitoissa. Pienissä päivittäisissä askareissaan, niin se saattaisi auttaa aika paljon. Sori, että mä aina puhun siitä aijahuaskaköynnöksestä, koska ihminen silleen epätoivoisesti etsii jotain suurempaa tajuamista, minkä kautta saisi helpotusta tähän olemassaolonsa, niin sitten se on aina se meemihokema, mikä mulle jää päälle. Mutta äsken mulla oli kyllä semmonen, puistattaa sanoakin näin, että olisi ollut joku jumalaisen rakkauden kokemus, mutta siinä puhuttiin, tai siinä on kyse siitä, että mä välitin itsestäni, tai mä osasin antaa itselleni siinä hetkessä arvoa. Eikä siihen vaadittu kuin päivittäistä puuhastelua ja tiskirätti. Sillä me voidaan nyt unohtaa se valaistuminen ja silleen sitä ei kannata ihan hirveästi noin niin kuin ankarasti lokeroida itseään, että kaikki pienet valinnat, mitkä esimerkiksi, jos sä valitset seesteyden tai rauhallisuuden ja keskittymisen sen kiukun sijaan, niin se on mun mielestä jo arvokas teko siinä itsessään. Ja voi olla, että syrjäytyneen tai kenen tahansa ihmisen elämä on täynnä tämmöisiä pieniä päätöksiä, mistä me ei tulla ikinä saamaan kiitosta. Ja mä en tiedä, onko tarkoitus saada niistä kiitosta, mutta me tarvittais kuitenkin semmoinen virtuaalinen entiteetti taputtamaan meitä olkapäille, joka on, että jos me itse pystyttäisiin olemaan itsellemme se tukiverkosto. Siinä mielessä, että mäkin äsken olin silleen, että kun mä rupesin miettimään taas sitä valaistumista, niin että jokainen tommonen hetki, kun sä oot silleen, että ei hitsi, nyt valitsin, että jes, nyt tsempataan täällä, siivotaan ja valitaan tyyntyminen kiukun sijaan, niin kaikki tämmöiset hetket on todella arvokkaita. Ja jos sun elämässä on ikään kuin semmoinen battlefield jo valmiiksi, niin mä uskon, että kukaan ei voi antaa meille semmoista räätälöityä arvostusta näistä kaikista pikkuvoitoista. Mutta jos me voitais saada se, niin se on tavallaan se, mitä mä nyt mietin vähän niin kuin semmoisena aijahuaskakokemuksena, että saa sen syvän välittämisen hetkeksi, että kaikki tämä tämmöinen uuvuttava rämpiminen tässä elämässä, niin ne pienet voitot, niin se on se havahtumisen kokemus, ja siihen ei välttämättä tarvita mitään niin kuin psykedeellistä astinlautaa. Se voi yhtäkkiä tapahtua vaan, tai oikeastaan katalyyttinä voi toimia tämmöinen päivittäinen muistutus siitä, että kaikki pienet teot merkitsee todella paljon. Ja koska me uurastetaan väsymättömästi niiden pienien tekojen parissa, niin ehkä me usein ollaan silleen laaja-alaisemmin sokeita, kun me ei nähdä silleen pienellä. Pienellä pinssillä. Teki mieli sanoa pienellä pinssillä. Ihan järjetöntä, mutta teki mieli silti.
niin siinä hetkessä mä kyllä kykenin, mä en välttämättä etsin niin kuin itseni arvostusta. Kyllä mä oon ollut aika kovasanainen itseäni myös torvessa, että ikään kuin haluaisin toitottaa muille olevani mahdollisimman tiedostava sen suhteen, että muistakaa, että mä oon paskajäpä ja en saa olla ylimielinen ja näin poispäin. Mutta se huojennus just, että onko kaikki tämä kaiken sen arvoista, kaikki mikä ja kaiken minkä arvoista. No pyristelyn arvoista päivittäin. Päivittäistä pyristelyä, sehän se on, mistä tässä nyt on kysymys. Ja mä toivonkin sen kautta sitten, että no vaikea sanoa kyllä. Kaikki nämä mun tämmöiset riippuvuudet ja muut, niin ne on niin hullun päälle liimattuja siihen pohjimmaiseen eksistenssiin. Niin välin tuntuu, että enhän mä tarvii tästä niinku mitään. Kaikki on jotenkin kaavittu vaan siihen päälle. Vedetty niinku päiväpeitoksi blokkaamaan. Estämään näkyvyyttä, ettei oikein pysty näkemään. I cannot see straight. Niin tota, ehkä mä haluaisin vaan sanoa kaikille syrjäytyneille, että vaikka ylipäätään on tosi helppo ruveta hokemaan, tää on sitten lautakulttuurista, älkää pelästykö tätä, mitä seuraavaksi sanon, että olen niinku paskaa, niin sitähän välillä toitotetaan semmosissa anonymouskulttuurissa. Ei niinku, että no okei, mä en nyt sukella tämän ideologian syövereihin sen enempää, mutta kuitenkin saatamme joskus kiiruhtaa väheksymään itseämme aika ankarasanaisestikin, ja se ei välttämättä nyt kumpua lautakulttuurista, vaan jos on ikään kuin ollut toistuvasti vaikka pettymys itselleen, niin sen kautta ollaan ehkä turhan ankaria usein. Siinä, miten itseämme kohtelemme, niin mä toivoisin, että tänään voisi nähdä ikään kuin ne pienet teot ja pienet temput, mitkä onkin mennyt oikein. Niitä ei vaan jotenkin näe, kun on semmoinen kovaääninen julistus koko ajan siitä omasta saamattomuudesta, niin kyllä nämä pikkuasiatkin merkitsee. Merkitsee yllättävän paljon, että se on just se, että teki mieli sanoa, että Petri, sä oot hyvä jätkä oikeasti, mutta pointti ei ole se, että olisi niin kuin hyvä jätkä, vaan että sille ei välttämättä, onko sille joku sana olemassa, että löytää sen itsensä arvotuksen muutenkin kuin muiden sanelemasta viitekehyksestä. Vai mistä siinä on kysymys, että kaikki pienet kamppailut, että nyt en ole jotain, on vituttanut, mutta on siivonnut rauhallisesti, ja niin nämä pienet voitot, niin niistä mä haluaisin antaa just meille sitten niitä ansiomerkkejä. Toivottavasti se jollain tavalla olisi vielä mahdollista tämä mä en tiedä, onko se siinä monisteterapiassa tullut vielä esille ollenkaan. Että ehkä me ollaan sokeita kaikille niille pienille voitoille, mitä me joudutaan kuitenkin joka päivä. Jokaisessa päivässä saattaa piillä pieni voitto. Ja valitettavasti se jää aina sitten niin kuin jalkoihin, näiden negatiivisten asioiden jalkoihin sillä. Mutta en nyt tiedä, pääsinkö tässä puusta pidemmälle tässä ajatuksessa. Tästä on hyvä jatkaa kuitenkin. Päivä kerrallaan kamppailemme eteenpäin, ja minä kiitän teitä mitä nöyrimmin siitä, että olette katsoneet tämän videon, ja ei muuta kuin leppoisaa lauantaita, ja hei hei!